Ihanaa. Hyvää päivää. Tervetuloa kuulemaan luentoa aiheesta aloittamista vaille valmis, kuinka cosplay-esityksiä suunnitellaan. Voin kertoa, että tämä ohjelma oli tiistaina aloittamista vaille valmis. Noin vuoden. Ja sitten noin 7 tunnissa minä käsittelen ohjelman kasaan ja osoittaa erinomaista aloitteellisuutta ja asiantuntemusta. Heti Kansilehdellä minä suunnittelemassa cosplaysta. Ohjelman rakenne tulee olemaan seuraavanlainen, eli käydään ensin lyhyesti läpi, että mikä on cosplay-skitti tämän luennon kontekstissa. Sitten käydään läpi käsikirjoitusohjaus, lava. Ja sitten mä näytän muutamia esimerkkejä tavoista, joilla olen omia skittejä suunnitellut, rakennellut ihan sieltä niin kuin ensimmäisestä luonnoksista sitten niin kuin johonkin lavakarttoihin asti. Pakollinen esittely ja hei, olen Elina. Lupaan, että mä en ole käyttänyt ihan hirveästi omia kuvia tässä. Ajattelin, että en kehtaa laittaa sieltä käytöstä kuvia, mutta se on vähän ikävää. Sitä asuu pelkkää minun naamaani. Mä oon tosiaan siis kirjoitellut ja käsikirjoitellut ja esittänyt näytelmiä noin vuodesta 1996, mahdollisesti myös aikaisemmin. Mulla on etäinen muistikuva siitä, että mä oon mummon mökin pihakeinussa pitänyt semmoista näytelmää, joka ei koskaan loppunut. Jota oli pakotettu katsomaan mun vanhempani ja mummoni ja ties kaikkia. Mä luulen, että se loppui siinä vaiheessa, kun vanhemmat oli silleen, no niin Elina, mennäänpäs nyt vaikka sitten syömään pottumuusia. Ja cosplayta olen harrastanut vuodesta 2004. Jos olet syntynyt sen jälkeen, älkää kertoko. Lavalla on cosplay-kisoissa ollut vuodesta 2006. Jos olet syntynyt sen jälkeen, älkää varsinkaan kertoko mulle. Mun elämäntavoitteena... Moi. Tulin tänne katsomaan tätä ohjelmaa. Tervetuloa. Jos löydät paikkaa jostain, niin... Tulee vielä, mutta mä en tiedä mahtuuko. Tässä on 2 tuolia edessä. Joo. Kato vaikka sinne, saat se siihen johonkin oveen pieleen, kuuluuko sinne asti. Joo, ja siis mun elämäntavoitteena on tehdä vähintään 1 skitti kaikista mahdollisista genreistä, mitä vaan soinkaan olen pystynyt keksimään. Tähän mennessä se genre on pääasiassa ollut monologi. Mistä minut puhuu? Pizzaa kovin usein, mitä monologilla pitää. Lähdetään liikenteeseen siitä, että mikä on cosplay-skitti. Tämä on Cosvisionin ihan omilta sivuilta kuvaus, eli kilpailijat suunnittelevat ja toteuttavat esityksen, jossa he voivat hyödyntää lavasteita, musiikkia, ääniraitoja sekä videotausta. Tämä on hyvin tämmöinen niin kuin tekninen tiivis kuvaus siitä, mitä me lähdetään miettimään. Yleensä cosplay-skitit on silleen minuutista 3 minuuttiin, varsinkin jos puhutaan niin arvokisa-osastosta. Mutta minuutti-3 on semmoinen niin kuin hyvä keskiarvo, jota voi niin kuin pitää ohjenuorana. Tehdään soolona, parina, ryhmässä. Jokaista näitä kategoriaa alkaa nykyään olla jo ihan silleen mukavasti, että se ei ole vaan se, että olet joko yksin tai jonkun yhden kaverin kanssa. Saat ottaa myös sen 3. tai 4. mukaan ECG:ssä esimerkiksi. Tätä nykyään. Meillä on kilpailuja ja näytöksiä. Cosplay-näytöksiä on nykyään vähän harvemmin. En muista milloin viimeksi edes olisi ollut. Eli pääasiassa nyt sitten puhutaan kilpailemisen näkökulmasta, mutta kaikki nämä asiat pystyy ihan suoraan linkittämään myös näytöstyyppiseen esiintymiseen. Arvokisoissa arvioidaan pukuesitys, muita kisakohtaisia kriteerejä, ja sitten esityskisoissa arvioidaan ensisijaisesti vaan se esitys. Et joskus puvut katsotaan ikään kuin lavasteena tavallaan, että kuinka hyvin ne toimii sen muun esityksen kontekstissa, mutta niitä varsinaisesti ei sitten teknisestä näkökulmasta tuomaroida. Ne voi olla vaikka ostopukuja tai joku rupunen verkkari oman pintillä. Esityksen kesto vaihtelee tapahtuman sääntöjen mukaisesti. Arvokisoissa se on tyypillisimmin 2.30. ECG:ssä uusissa säännöissä on hyvin kryptiset meiningit. Eli ECG:ssä riippuu esiintyjien määrästä. Sooloille nykyään on minuutti 30 ja sitten siihen tulee ylimääräistä aikaa riippuen siitä, kuinka monta esiintyjää siinä tiimissä on. Eli parhaimmillaan, jos on 4 henkilöä siinä tiimissä, niin saa 3,5 minuutin esityksen. Henkilökohtainen mielipiteeni on, että se on aivan pitkä. Kukaan ei jaksa katsoa. NCC:ssä se on vähintään minuutti 30 ja enintään 2.30, eli siellä on hyvin tarkasti rajattu se. Ja PCSS 2.30 ja näissä kaikissa on se, että ylityksestä ja ehkäpä myös NCC-tapauksessa alituksesta voi tulla miinuksia. VCS on erityisen tarkka tästä, eli siellä se on just 2.30 ja mun mielestä siellä on ihan sekunnilleen se, että kuinka paljon pisteitä alkaa menettää siinä
vaiheessa, kun esitys kestää liian pitkään. Esityskisoissa on pikkusen vapaammat määritelmät, yleensä alle 5 minuuttia. Mä en tiedä, onko toi mun henkilökohtaisesti toiveajattelua toi alle 5 minuuttia. Mutta esimerkiksi Dragonin kisoissa se on 1–3 minuuttia esitysseteissä. Kuten sanottu, mun mielestä 5 minuuttiakin on jo cosplay-esityksen todella pitkä aika, ellei todella taitava esiintyjä. Kilpailuissa on aina sekä puhujien että tietenkin esityksen kannalta, joka pitää lähtökohtana niitä sääntöjä. Eli ennen kuin lähtee mitään tekemään, niin kannattaa oikeasti lukea läpi, että mitä siellä paperissa lukee. Mitä lavalla saa tehdä, mitä elementtejä voi käyttää, eli onko tarjolla lavasteita, valoja, onko taustavideota, onko käytettävien asioiden tai asetettu jotain rajoja sille osastoa, tekoveri, kukaan terälehdet, konfetti, muut sellaiset asiat, joita vänkärit kärttyisenä joutuvat siivoamaan. Kerran maailmassa on saanut käyttää sokerilasista tehtyä pulloa, joka rikottiin lavalle ja sen jälkeen sellaisia jossain. En itse liittynyt tähän millään tavalla. Sitten on hyvä katsoa myös se, että mitä muita arviointikriteerejä esityksen kanssa on. Et joissain voi olla vaikkapa just hahmouskollisuus. Jos sulla on niin kuin tosi dramaattinen ja niin kuin traaginen lähdesarja ja sä lähdet tekemään siitä semmoisen esityksen, niin se voi olla, että hahmouskollisuuspisteet saattaa siitä pudota. Ja sitten esimerkiksi puvun toimivuus on mun mielestä yksi semmoinen, mikä on nykyään aina niin kuin koko ajan yleisempi. Eli tavallaan se, että pystytkö sä olemaan siinä puvussa lavalla. Tähän tulemme myös myöhemmin. Ja sitten esityksen sisältö ja ikärajat on myös semmoinen ihan kiva juttu huomioida. Että tavallaan ajattelee sen, että kun ollaan tekemässä esitystä yleisölle, jossa todennäköisesti on kaikenikäistä porukkaa, niin kannattaa miettiä, että haluatko kaikenikäiselle porukalle tehdä juuri sen esityksen, jota olet tekemässä. Eli joissain säännöissä ihan konkreettisesti kielletään vaikka joku niin K16-materiaali. PCS:ssä oli pitkään K18 ja sitten tajuttiin, että sitä ruvetaan tekemään hentsuesityksiä ja sitten oltiin silleen. Joo. Eli kaikki tämmöiset on ihan hyvä pitää mielessä ennen kuin lähtee suunnittelemaan juttuja. Tämän näytöksen kohdalla oli pakko laittaa itteni, koska meillä ei ole muistanut mitään muita näytöksiä meillä oli ollut. Siinä minä olin taas tyytyväisenä lavalla. Näytöksissä on säännöt ja ohjeet, jotka on aina määritelty niin kuin viimeistään sen ilmoittautumisen yhteydessä. Ne usein vastaa hyvinkin paljon niitä sääntöjä ja ohjeita, mitä kilpailuissa on, mutta sitten niistä vaan puuttuu se tuomarointiaspekti. Esiintyjien määrä saattaa olla vapaampi, eli tiedän jotain näytöksiä, missä on ollut yli 15 ihmistä lavalla kerralla, eli ne saattaa haastaa myös tekijää paljon enemmän. Ja arviointia ei ole, mutta tässäkin se yleisö on tosi hyvä huomioida, että kun esitys tehdään kuitenkin aina yleisölle. Vaikka kavereiden kanssa olisi kiva leikkiä jotain anime-hahmoja, mutta jos te menette leikkimään anime-hahmoja lavalle, niin se olisi ihan kiva, että se yleisö ymmärtää, mitä te teette. Eikä tuu semmoinen olo kuin mun vanhemmilla silloin, kun se mun näytelmä ei vaan pääty. Tiivistettynä. Ja sitten kysymys myös, että miksi tämä esitys esitetään. Se on semmoinen, mikä usein jää ehkä vähän ajattelematta, että minkä takia mä haluan tehdä just tämän esityksen. Tämä ei liity pelkästään niin kuin näytöksiin, vaan ihan yleisestikin esitysten suunnittelemiseen. Että mikä on se juttu, mitä mä haluan lähteä lavalle tekemään. Ja me päästään siihen kässärivaiheeseen, jossa mietitään sitä, että mistä se esitys kertoo, tai että minkälainen se on. Että mä puhun tosi paljon tarinasta ja tarinan kuljettamisesta, mutta se ei tarkoita sitä, että esitys olisi pelkästään tarina, tai että esityksiä voisi tehdä vaan tarinallisia. Vaan että vaikka jos tekee semmoisen niin kuin näytöstyyppisen, jos tekee jotain akrobatiaa, tanssia, mitä lie, niin siinäkin on pakko olla jonkunlainen kaari siinä esityksessä. Että se ei ole jälleen kerran se loppumaton näytös, missä Elina on silleen, minä teen nyt pottusoppaa tässä. Täytyy rakentaa. Ja juurikin tämä, että mikä esityksen tarkoitus on. Että haluatko sä mennä sinne kertomaan tarinaa? Haluatko sä mennä esittelemään sinne taitoja? Ajattelen tässä Dragonin ihanaa Greatest Showman -akrobatia-esitystä, joka minua lämmitti, jos olet täällä, niin I love you, baby. Sitten just tää, että haluatko lähteä sinne naurattamaan, itkettämään, pelottamaan. Mitä sä haluat lähteä sinne lavalle tekemään? Ihan oikeesti. Että se ei ole vaan sitä, että no minä
kuningas kävelee sisään. Tämä on myös lause, minun pikkuveljeni on esittänyt eräässä esityksessä. Hänen ei ollut tarkoitus tulla lavalle. Kävi, kuningas tuli sisään. Mitä tunteita halutaan herättää yleisössä? Eli tämäkin on semmoinen, että jos lähdetään tekemään esitystä ja se jättää yleisön kylmäksi, eikä yleisö niin saa kiinni oikein mistään, niin sit se on vähän ankeeta. Koska sen kuitenkin sen oman työnsä haluaa näyttää sellaisella tavalla, että se oikeasti resonoi sen porukan kanssa, joka sitä katsoo. Et kun sitä lähtee tekemään, niin aina kaikki yleisön reaktioita ei voi ennakoida. On monia semmoisia hetkiä ollut, missä niin kuin omissakin esityksissä on ollut juttuja, mitkä mun mielestä ei ole yhtään hauskaa, mutta yleisö on revennyt aivan täysin. Mä oon silleen, for you I guess. Mutta just se, että vähän niin kuin lähtee jo ennakoimaan sitä, että mikä on se reaktio, mikä siitä porukasta halutaan saada pihalle. Ja sitten tämä tärkein kommentti. Jos te voitte larpata niitä animehahmoja niiden kavereiden kanssa siellä metsässä ihan rauhassa, mutta jos se tullaan tekemään siihen lavalle, ja jos se yleisö ei ymmärrä mitä te teette, niin ei se ole kauhean hyvä esitys. Et se on just taas palaa siihen, että muistetaan se yleisö koko ajan. Et se on hirveän helppoa lähteä tekemään esitystä vaikka jostain itselle tosi läheisestä lähteestä, jonka tuntee läpikotasin, ymmärtää läpikotasin. Ja kun tekee esityksen, joka on sille, että tämä koskettaa mua niin syvästi, tässä on niin paljon symboliikkaa ja metatason asioita, ja sitten yleisö katsoo sen ja on silleen, Matt ei vittu, alkaa tähän. Se ei ole onnistunut siinä vaiheessa. Et se on ihan hyvä silleen, yrittää miettiä sitä, että mikä on se kuopan syvyys, mihin haluat mennä sen tarinan kanssa, ja sitten vähitellen ruveta nostamaan itseäsi pinnalle koko ajan enemmän ja enemmän. Että jos on vaikka joku semmoinen hyvin metatasoinen esitys, missä on paljon kivoja juttuja, jotka varmasti viiltää ihmisten sydämiä, kun he tuntevat tämän lähdesarjan, niin niitä voi jättää sinne. Mutta tavallaan, että jos ne on se keskeinen fokus ja vaatii sen, että joku tyyppi on katsonut 29 tuntia jotain D&Dtä, niin jos se ei lukea, kun et ole katsonut 20 tuntia D&Dtä, niin sitten siellä on ne 5 ihmistä, jotka on siinä ja kaikki loput 3000 on. Aha, good for you again. Täällä tämä on mun lempilavakupistani ikinä. Käsikirjoituksessa tiivistä esitysyhteen lauseeseen. Tämä on semmoinen hirveän hyvä vinkki, jonka juurikin tämä Katra täällä. Hei, sinun tiivistyksesi on tässä kohta. On siis se, että kun lähtee tekemään esitystä, jos sen pystyy tiivistämään yhteen niin joko fraasiin tai lauseeseen, ihan muutamaan sanaan, että mitä sinne lähdetään tekemään. Tässä esityksessä meidän työnimi oli, että Skorpia huono päivä. Skorpialla oli valtavan huono päivä ja sen ympärille lähdettiin rakentamaan tätä. Sitten Esmeralda tienaa leipänsä. On mun mielestä ihan täydellinen, koska esityksessä Esmeralda tuli lavalle, totesi, että onpa leipä kallista, veti pienen tanssirutiinin, sai tippiä, osti leivän ja meni pois. Hän tienasi leipänsä. Ja kärsii luomisen tuskaa. Hieman dramaattisesti. Mutta siis just se, että sen pystyy sen kokonaisuuden, sitä, että jos joku kysyy sulta, että mistä sun esitys kertoo, niin jos sun vastaus on novelli, niin se voi olla, että se on vähän vaikea ymmärtää. Mutta jos sä itsekin pystyt tiivistämään sen siihen, että mikä tämän jutun keskeisin pointti on, niin se on paljon helpompi jo lähteä niin kuin yleisöllekin avaamaan sitä koko settiä. Kannattaa kirjoittaa ylös, mitä haluaa näyttää tai kertoa. Mä itse olen tosi kirjallinen ihminen. Mä usein kirjoitan esitykseni auki. En niinkään silleen, että minä nyt niin kuin joka ikisen pienen asian, vaan mä saatan kirjoittaa vaikka niin tyyliin melkein fanfictionia. Mulla on monia muistikirjoja, jotka on niin sivutolkulla täynnä erilaisia luonnoksia erilaisista esityksistä, mitkä loppujen lopuksi on hyvinkin kaukana siitä lopputuloksesta. Mutta se on kuitenkin niin mulla semmoinen tapa prosessoida niitä ajatuksia. Voi laittaa ihan vaan ranskalaisia viivoin ylös juttuja, mitä haluat tehdä. Että jos siellä on silleen niin kuin voltti, itku, joku kuolee. Prosessi todennäköisesti on, että joku tekee voltin, sitä alkaa itkettää ja sitten saa ajaa tärähdyksiä kuolee. Ei kauhean hyvä esitys välttämättä, vähän traaginen. Mutta jos se toimii, niin sitten se toimii. Kuvakässärit on toinen, että jos on tosi visuaalinen ihminen ja hahmottaa asioita sen kautta, että minkälaiselta se lava näyttää tai missä joku tyyppi kulkee siellä lavalla, niin asioita voi myös piirtää auki. Se saattaa helpottaa myös just jossain semmoisessa niin kuin lavan blokkaamisessa tavallaan, missä asia voisi olla, mikä on järkevää missäkin. Palaamme vähän muu mikä.
mikä ikinä nyt kenellekään toimii. Voi olla se, että soitat kaverille ja on silleen, moi, mulla olisi tämmöinen skitti-idea. Tai portugalilaista viiniä. Istut alas, syöt muustaa, oot silleen, mulla olisi tämmöinen skitti-idea. Mulla olisi tämmöinen skitti-idea. Toimisiko se näin? Eli niin, mikä ikinä se nyt onkaan se prosessoimisen tapa, joka auttaa siinä, että hahmottaa, mitä oikeasti on tekemässä. Siitä vaan. Sitten meillä on käsikirjoitus, editoi. Mä oon iloinen, että mä täysin lotolla iskin tähän kuvan meidän ECG-karsintaesityksessä, missä Tarini oli hyvin vihainen, koska mä löysin just materiaalit tästä esityksestä ja meillä on varmaan 5 erilaista kässäriä tehty sen jälkeen, kun on kirjoitettu ensin ylös ne ideat, mitä halutaan tehdä. Sitten on kirjoitettu ne kässärit. Sitten on litteroitu 36 000 äänispitkiä tästä pelistä. Ja on koko ajan se on työstetty erilaisten työvaiheiden kautta. Eli se ensimmäinen versio ei ole koskaan se viimeinen versio, joka viedään sinne lavalle. Se on tosi kiva, että jos pystyy esimerkiksi siihen, että on tosi selkeä visio siitä, että minkälaisen skitin haluaa lähteä tekemään. Mutta todennäköisesti joka tapauksessa se ensimmäinen mielikuva, mikä siitä on ollut, niin ei ole sitten kuitenkaan yksi yhteensä, mikä se lavalla lopulta on, vaan se kaikki mukautuu ja muokkautuu siinä prosessin vaiheessa. Ja tää on käsikirjoitusta ei pidä mieltää silleen, että se on vaan se asia, mitä sä kirjoitat paperille, vaan että käytännössä käsikirjoitus muokkautuu koko sen prosessin ajan. Eli sä voit treenatessa vaikka huomata, että okei, itse asiassa tämä juttu ei muuten oikeasti ollenkaan toimi. Tai että mä en voi fyysisesti tehdä jotain tämmöistä asiaa, mitä tää vaatisi. Tai että me ollaan parin kanssa liian kaukana toisistamme tässä vaiheessa. Et se on semmoinen, sitä kaikkea pystyy muokkaamaan koko ajan. Se voi tapahtua treenatessa, se voi tapahtua ääniraitaa tehdessä, se voi tapahtua lavastaessa. Et se on kaikissa vaiheissa täytyy olla valmis siihen, että okei, tässä saattaa joutua vähän vääntämään. Kill your darlings. Tämä on ikuinen, hälyttävä lässyjuttu, mitä sanotaan, mutta tämä palaa just siihen, että mä sanon, että kun on kaivannut sen syvän fandom-kuopan itselleen ja haluaisi vaan kertoa kaikista tunteistaan, niin sit niitä tunteita pitää vaan tappaa sen mukaan. Palaa lähemmäs pintaa. Eli vaikka olisi kuinka paljon semmoisia juttuja, jotka olisi tosi tärkeitä ja rakkaita ja tuntuisi tosi ihanalta toteuttaa lavalla, niin jos sitä ei vaan saa toimimaan, niin sen voi kätkeä jonnekin sydämensä nukittuun pöytälaatikkoon ja jättää sinne ja katsella sitä aina välillä. Ja miettiä, että kylläpä tämä olisi ollut ihana tehdä, mutta nie. Tai sitten joskus voi käydä silleen, että treeneissä joku heittää kärrinpyörän, jolloin sille ai sä osaat toki tehdä, no teepä kärrinpyörä lavalla. Kiitos. En ollut minä muuten paljon. Siis todella. Jos mä yrittäisin kärrinpyörää, niin sit kävisi se, että tapahtuu aivotärähdysliikettä. Tässäkin taas jälleen kerran se yleisö mielessä kaikessa tässä prosessissa. Eli sitä ei olla, se on ihan maailman paras lähtökohta, että lähtee tekemään sen esityksen itselleen, mutta sä et ole yksin siellä salissa. Sä et voi edes lähteä tekemään sitä niille 3 tuomarille, koska jos teet vaan semmoiselle osalle yleisöstä sen esityksen ja sulla on 2000 muuta ihmistä siellä, niin ei sekään ole oikea lähtökohta. Niitä on hyvä ajatella, mutta silti pitää muistaa se, että siellä on enemmän kuin sinä ja tuomarit siellä salissa. Sitten päästään ohjaukseen. Nämä kaikki menee vähän limittäin lomittain. Mutta ohjauksella tarkoitetaan siis sitä, että kun sulla on se käsikirjoitus, niin miten sä tuot sen lavalle. Tää on vähän silleen dramaturgiaa ohjausta, mitä näitä nyt menee. Mä en oikeasti tiedä näistä asioista mitään, mä oon vaan intohimoinen näistä. Mutta lähdetään miettimään sitä, että mitä lavalla tapahtuu. Miten siellä liikutaan. Miten siellä vuorovaikutetaan esimerkiksi niin kuin sinä ja yleisö, sinä ja parit. Et ootko sä silleen, että sä niin kuin menet pitämään monologia yleisölle ja kerrot sille koko porukalle vaikka tarinaa? Vai onko se niin, että sä olet käytännössä itsesi kanssa jossain pienessä kuplassa ja oikeasti oot vaan yksin siellä lavalla, eli yleisö vähän niin kuin tirkistelee sun elämääsi. Että mikä se kontakti on? Jos siellä on muita ihmisiä sun kanssa, niin ootteko te tarpeeksi vuorovaikutuksessa vai onko se silleen, että siellä on 4 ihmistä, jotka jokainen esittää omaa skittiään ja kaikilla on vähän kiusallinen olo? Vai onko se niin, ja mun lempi-inhokkini on, että jos on ryhmäesitys, niin sitä selkeästi huomaa, että se on se yhden ihmisen esitys ja ne kaikki muut on proppina. Eli sekin on hirveän helppo huomata yleisöstä, että jos joku tyyppi vetää ihan täpöö ja on niinku todella inessä siitä ja sitten ne 3 muuta on silleen, no kun minnas kävelee tässä niin.
siellä asiat tapahtuu? Missä tunnetilassa? Jos minä nyt vaikka ajattelen jotain monologia, ajattelen kahta viimeisintä 3 monologeja ajattelen tässä, erilaisia monologeja, joissa se tunnetila on ollut silleen, että jos mä olen saarnannut maagien oikeuksista, niin en mä mene sille silleen, että no voipa kuulkaa, ihmisiä sorretaan. Minä en oikein tykkää siitä, vaan sitten sinne mennään sille semmoisella, että nyt tajuatte mikä tää homman nimi on. Eli se on niin kuin, se on iso osa sitä käsikirjoitusprosessia, mutta just siinä vaiheessa viimeistään, kun sitä hommaa lähdetään viemään lavalle, niin on hyvä löytää se semmoinen oikea fiilis, oikea tunnelma, oikea viesti, mitä tavallaan sille yleisölle haluaa sanoa. Ja se tulee läpi sekä siitä, että miten esiinnyt, se tulee siitä, miten liikut, toimit. Huulisynkka on ihan älyttömän tärkeä asia opetella hyvin. Oli se sitten laulua, puhetta, mitä tahansa, niin se, että jos siellä vähän silleen aukoo suuntaa sinne tänne watermelon, mitä näitä nyt olikaan, niin sen huomaa hyvin äkkiä. Et sit yksi asia tai yksi temppu, mikä mulla itsellä toimii, on se, että treeneissä oikeasti ei edes huulisynkkaa, vaan puhuu mukana sen oman ääniraidan. Laulaa mukana huomasti sen oman ääniraidan, mutta se, että kun sen saa tulemaan ikään kuin omasta suustaan, sen speakin, ne laulut, mitä ikinä, niin siihen saa jo semmoista niin kuin oikeaa tuntumaa, että miten tämä homma toimii. Ja sitten sen saat kuulostamaan vahvasti enemmän siitä, tai näyttämään enemmän siitä, että mä itse oikeasti puhun tässä. Esimerkiksi nämä minun musikaaliskittini Dragonista, jonka vedin tässä hahmossa. Mä en todellakaan osaa laulaa, todellakaan osaa tanssia, ei mitään semmoista. Mutta kun sitä biisiä Huuto esitti itselleen hississä aina aamu 6 matkalla ulkoiluttu koiria ja toivoi, että alakerrassa ei ollut naapureita vastassa, niin sen oppii. Ja se on just semmoinen, että kun sen löytää ja sit sitä esittää peilin edessä ja huutaa ja riehuu ja... Mä oon tosi intohimoinen tästä asiasta. Joka tapauksessa se huulisynkkä täytyy ottaa omakseen. Se kaikki toiminta siinä täytyy ottaa omakseen. Et se ei ole sitä, että sinne mennään silleen, että no minä esitän tässä nyt. La la la, ja varsinkaan ei pidä anime näytellä. Tiedättekö mitä on anime näytteleminen? Haluatteko nähdä mitä on anime näytteleminen? Anime näytteleminen on sitä, että tullaan lavalle silleen. Siinä oli koro. Joo, se on tota. No se on sitä, että kun jos katsot animea ja kuvittelet, että oikea ihminen toimisi siten, niin sehän näyttää aivan kauhistuttavan hirveältä. Ja jos minä näen vielä yhdenkin skitin, missä löytyy lavalta arkku, missä onkin yllättävää taikaesineet, ja siitä ollaan yllättyneitä, niin ei minä nyt pettynyt ole, mutta... Ja sitten päästään siihen, missä se asia tapahtuu siellä lavalla. Sitä seuraavalla linjalla hyvin paljon enemmän. Ja kuinka paljon siitä lavasta käytetään, mitä osaa siitä lavasta käytetään. Seuraavalla vähän. Ja sitten on lavasteita, jotka vaikuttaa just siihen, että miten sitä käytetään, miten sä käytät lavasteita, missä kohtaa ne lavasteet on, käveletkö sä lavasteita päin, kaatut lavasteista päin. Jälkimmäiset ei toivottavia asioita, lehdin tarkoitus toimia niin. Lavan käyttö on tosi usein arviointikriteerinä näissä kilpailuosastossa. Ja kun aina sanotaan, että käytä koko lavaa, niin se ei oikeasti tarkoita sitä, että käytät koko lavaa. Jos ajattelet, että olet yksin esiintymässä Dragonissa, Tampere-talon lavalla, joka on 12 metriä leveä, jos kuvittelet hyökkäävä sitä 12 metriä lavaa eestaas, niin se esitys loppuu siihen, että heität kuperkeikan, saat aivan väärtyksen. Tästä tuli nyt kantava teema. Tämä sen sijaan tarkoittaa sitä, että sieltä lavalta rajataan itselleen lava. Eli otetaan se tila siitä lavasta, jota aiot käyttää. Se voi hyvin olla oikeasti semmoinen 2 neliömetrin kokoinen neliö, kunhan pysyt sen 2 neliömetrin kokoisen neliön sisällä. Heti kun sä menet ulos sieltä, yhtäkkiä sun lava onkin isompi. Ja sit se jää tyhjäksi, kun sä olet pois sieltä. Tämä
perässä. Eli jos lähdetään tekemään esitystä, jossa on vaikka useampi ihminen, tämä on semmoisissa tilanteissa usein tosi haastavaa. Jos meillä on vaikka 3-4 ihmistä lavalla, mikä tarkoittaa sitä, että todennäköisesti sillä porukalla on ajateltu, että tarvitaan tosi iso lava. Että sitten se on vaikka siitä Tretan lavasta se 8 metriä kertaa 4 metriä. Ajatus siitä, että sulla on 4 ihmistä 8 kertaa 4 lavalla, jokainen tekee jotain. Yleisön on hyvin vaikea seurata sitä, että kuka menee tuolla, nyt mä en näe tota tyyppiä, mutta toikin tekee jotain tuolla ja tää teki tässä, mitä tässä tapahtuu? Eli se, että se ohjaus täytyy tehdä niin, että sä ymmärrät sen, että jos joku tyyppi on tosi keskeinen nyt jossakin tietyssä kohtauksessa ja muut ei oo, niin sitten ne muut ei vedä siellä silleen, ellei se ole se pointti. Jos se on se pointti, niin sekin pitää silti tehdä niin, että yleisö ymmärtää, että me katsotaan silti tätä yhtä tyyppiä tässä keskellä. Eli jos on iso porukka, niin se on hyvä oikeasti ottaa se semmoinen fokus ja ajatella silleen, että jos mä istuisin yleisössä ja yksi tyyppi juoksisi tuolla pitämässä monologia ja toinen istuisi tässä ilveilemässä ja tavallaan mun näiden kahden asian pitäisi olla hauskassa ristiriidassa keskenään, mutta mä en näe niitä samalla silmäyksellä. Niin ne ei ole hauskassa ristiriidassa keskenään, vaan ne aiheuttaa niskakin. Eli älkäämme aiheuttako yleisölle niskakin. Lavasteessa ensimmäinen kysymys on, että tarvitsee oikeasti niitä. Tää on myös minä arvokisoissa. Aina kun tulee lomake, että onko sinulla lavaste? Ei ole. Onko varma? Olen. Tarvitsetko apua? En tarvitse. Eli lavasteessa on se, että ne on tosi kivoja. Ne on ihan kivasti silleen, niin luo jotain tunnelmaa siellä, jos sä oot kaupunginteatterissa ja sun on oikeasti lavastamo. Mutta jos sä oot tekemässä cosplay-skittiä, jossa sä oot minuutin ja 30 lavalla, niin tarvit sä ihan oikeasti sinne sen pahvikuusen, joka todennäköisesti huojuu tällä tavalla. Eli antaako se enemmän sulle vai viekö se enemmän pois siitä? Et jos sä teet sen lavasteen kanssa jotain, jos sulla on selkeästi jotain kontaktia siihen, niin sit sille voi ollakin tarvetta. Ja sit voi ruveta miettimään, että onko se taas tarinan kannalta oleellista. Et tarvitko sä se huojuvan pahvikuusen, josta sä otat kävyn? Näin. Ja mä en tiedä, mitä nämä mun improvisaatiot on, mutta meillä on nyt huojuva pahvikuusi ja mulla on kävy. Ja mä oon ehkä yllättynyt siitä silleen, kävy. Niin onko se oikeasti sen tarinan kannalta oleellista vai voitko sä löytää sen kävyn jostain tai vaikka jostain poparista tai jostain? Iskellään. Iskellään jos kävy poparista. Kunhan se ei ole arkussa. Kunhan se ei ole yllättävästi arkussa. You get me. Saatko se olla sitten silleen ei yllättävästi arkussa? Se voi olla silleen, että sulla on arkku. Sitten sä kävelet ja potkasit ja lattialla oli käpy. Sitten se osuu siihen arkkuun ja se arkku saa aika tärähdyksen. I am a professional indeed. Lavasteiden kanssa on myös hyvin oleellista miettiä se, että miten ja missä välissä oikeasti rakentaa sen. Koska jos lavasteen rakentaminen, varsinkin jos sä haluat vaan sen huojuvan pahvikuusen, siksi että sä haluat huojuvan pahvikuusen, joskin se huojuva ei välttämättä ole semmoinen niin kuin toivottu ominaisuus sille. Mutta jos sä vaan haluat sinne pahvikuusen, ja se vie aikaa siitä kaikesta muusta, se vie aikaa sun treenaamisesta, se vie aikaa puun tekemisestä, se vie aikaa kaikesta semmosesta, joka oikeasti arvioidaan siellä lavalla, niin sitten voi pohtia sitä, että kannattaako sitä ihan oikeasti tehdä. Se, että missä sä teet sen. Kankaita ei pitäisi spraymaalata kerrostaloasunnassa. Mutta joskus sitäkin on tullut tehtyä, koska tarvike ei ole tarpeeksi suuri. Miten se lavaste kuljetetaan sinne tapahtumaan paikalle? Että onko se niin, että se on niin valtava, että se kuljetetaan yhdellä autolla Lahteen, niin sitten Lahdessa se jätetään yhteen autotalliin, mistä se kuljetetaan toisella autolla vuotta myöhemmin yhteen varastoon, mistä se kuljetetaan kolmannella autolla 2 vuotta myöhemmin minun häkkivarastoon. Se, että kun sen lavasteen kanssa kuitenkin todennäköisesti joutuu elämään sen jälkeen, että onko se huojuva pahvikuusi sitten siinä olohuoneen keskellä joulusin aina käpyineen, vai niin mikä on homman nimi. Eli se on kuitenkin, se on asia, se on kuin lapsi, sinä tuotat sen maailmaan ja sinun on elettävä sen kanssa. Toisin kuin lasten kanssa voi heittää se rosen. Olet lapsi, se ei ole ehkä laillista.
Tää on hyvä, että on tämmöinen julkinen kirjastotila, mihin saa tulla kuka tahansa kaikenikäiset kuuntelemaan, kun Emma-täti kertoo, että voi heittää roskaa. Siitä voi tuolla. Ja sitten se tärkein kysymys, että pysyykö se lavasta ihan oikeasti kasassa. Että onko se niin, että sulla on se huojuva, että on vahvikuusi, ja kun sä kävelet sen eteen, niin se kaatuu sun päälle. Ja sä saat sen. Jiene. Eli se, että jos se lavaste on olemassa, sen täytyy olla semmoinen, että sillä on joku pointti. Sen täytyy olla rakennettu sen verran hyvin, että se pysyy kasassa. Sen täytyy olla semmoinen, että sä voit kuvainnollisesti seistä sen takana. Voit seistä sen takana myös kirjaimellisesti, jos se nyt on tarpeen, mutta se, että se on olemassa, silloin joku järki ja se pysyy kasassa. Se on niinku semmoinen hyvä tiivistelmä siitä, mikä on hyvä lavaste. Sitten mennään lavalle. Almaan kuvani vahingossa. Valot voi, kun sä et käytä sitä huojua pahvikuusta, niin voit valoilla esimerkiksi tehdä itsellesi metsän. Jos käytät jotain vihertävää valoa, kappas, heität sinne vähän linnunlaulua. Siinähän on metsä. Pistät sinne puusta putoavan kävynäänen. Siinä sitä on. Eli valoja pystyy oikeasti käyttämään lavasteiden sijaan siinä kerronnan lavasteena. Ja ne voi ilmaista siirtymiä kohtausten välillä. Ne voi ilmaista myös niin tunnetilojen siirtymiä. Eli jos siirrytään vaikka sieltä metsästä johonkin pimeään, synkeään linnaan, niin sitten semmoisen hyvän feidin kautta, kun mennään jonnekin kylmien sinisten ja punaisten kautta jonnekin creepyin paikkaan, niin sitten me ollaan jo ihan eri mestoilla. Mä en oikeasti ole näin helsinkiläinen, anteeksi. Kauhea sana. Hei. Saat anteeksi, koirasta, that's fine. Ja luo tunnelmaa. Nimenomaan siinä, että jos me halutaan sinne creepyin kellariin, niin mikä on se valaistus, mikä me halutaan sinne. Halutaanko me olla siellä mukavassa eteerisessä lämpimässä metsässä niiden lämpimien valojen kanssa. Ja valoissa on myös niin ihan tunnetila fiiliksiä. Et punainen on ahdistava ja painostava ja sininen luo semmoista kylmää ja etäistä ja vähän jännittävää. Ja sitten taas keltaiset vihreät on niitä semmoisia lämpimiä, kutsuvia, hentoja. Jälleen kerran minä en väriteoriasta tiedä yhtään mitään, minä vaan puhun. Mutta pointti joka tapauksessa, niillä pystyy luomaan sitä yleistunnelmaa ihan älyttömän hyvin, eikä tarvitse sitä. Tämä on nyt viittoma huojuvalle pahvikuuselle. Tulevaisuudessa tiedätte sen. Ja sitten aivan kuten lavastuksen ja aivan kuten kaiken muun. Eli tarvitaanko sinne oikeasti se, että sulla on 8 eri siirtymää erilaisten palojen välillä, niin että yleensä on silleen, mulla ei ennen ollut epilepsiaa, mutta nyt on. Kuinka paljon niitä värejä tarvitaan? Tarvitaanko kaikki mahdolliset kuviovalot, mitä tapahtumapaikka suinkaan tarjoaa, että haluat tähtiä tonne ja viivoja tonne ja bileet tähän ja sitten sä pidät monologia. Se toki, jos se on tarkoitus rakentaa vähän semmoista kontrastia, niin mikä siinä? Sitten kaikkien tämmöisten välähdysten ja täyspimeyksien kanssa myös hyvin varovainen. Etenkin pimeyden kanssa. Koska täyspimeys implikoi yleisölle, että se loppuu. Ja varmasti mä luulen, että jokainen on istunut yleisössä, kun skitissä on tullut täyspimeys, yleisö on alkanut taputtaa. Ja sitten se skitti onkin jatkunut. Ja se on aina kiusallista, koska se on myös se, että siinä vaiheessa sun skitistä häviää niiden uploadien alle asioita. Ja sitten kun se oikeasti loppuu, niin yleisö on silleen... Ja se ei ole semmoinen toivottu lopputulos. Et jos haluat pimeyttä, jos haluat semmoisen, niin että yhtäkkiä tapahtuu joku semmoinen niin iso muutos, niin rakenna se ensin kohti semmoista jotain niin isoa valoa. Ja sitten pudota esimerkiksi siihen, että sulla on muuten hämärää ja sulla on yli yksi punainen spotti. Tai joku semmoinen, että siellä on joku, joka osoittaa sen, että sä oot jossain. Jos siellä käydään, jos sä tarvii pimeyden vaikka nopeaseen puvunvaihtoon tai jotain, niin sen pystyy silti tekemään niin, että sä et oo täysin synkässä pimeydessä. Koska varsinkin se on surkeeta, että jos sä teet hienon puvunvaihdon, jonka on tarkoitus olla uskomattoman upea ja kaunis, mutta sitten yleisö tarkoittaa sulle joku ne luulee, että sä lopetit. Niin sen voi peittää vaan pientä valonpälkettä tai mikä sulla vallaa 200 tonnia savua, vaikka sitä ei pyytänyt. Niin sekin saattaa auttaa. Tässä on ihan älyttömän hyvä esimerkki toimivasta oikeasti oleellisesta lavasteesta. Tässä on Kairi ECG-finaalissa 2016. Tämä oli tämä Katniss. Tällöin ECG-solo-esitykset oli mun mielestä minuutti 15 ja lava oli catwalk. Eli esitys pystyi toimimaan vaan edestakaisin. Ja en muista mitä suurettoman dramaattista Kairi siellä teki. En ole lukenut kirjoja tai katsonut leffoja, mutta oli kuitenkin hahmossa ja hyvin dramaattinen ja hieno. Ja lopuksi palasi tämän
kivimuurin eteen ja vetäisi noi siivet esiin tuolta. Se on maailman yksi niin kuin kliseisimpiä temppuja, mitä lavalla voi tehdä. Mutta tossa se toimi just sen draaman takia, että toi näytti vaan random kiviseinältä, mikä on niin usein myös cosplay-lavaste, sen voi jopa pahrikuusen lisäksi. Se on sellainen punatiilinen kangas, mikä läskästää sen itkeään rekin päälle. Mutta toi näytti siltä, että se on vaan koriste lavaste, kunnes käveli siihen eteen, avasi siivet, mikä taas omana symboliikkanaan aiheutti semmoisen reaktion. Sitten on myös Kiina PCS 2017. Tää on ikuisesti siis yksi mun lempiesityksiä. Tää oli ihan mieletön. Tässä oli siis tässä oli taustavideoita ja kaikkea muutakin, mutta tässä oli myös semmoinen kivimuuri. Ja esitys alkoi sillä, että sieltä nousi punainen kuu ja kivimuurin pienten rakojen välistä näkyi punaiset silmät aina välillä. Ja sitten lähti nousemaan, sieltä kivimuurin takaa nousi tämä ihmeellinen vampyyrilepakko, joka on kuulemma anatomisesti korrekti. Tämä on asia, mitä minä en olisi halunnut tietää, mutta tuomarit kertoi. Ja tämä asia nousi sieltä kivimuurin takaa ja hyppäsi sieltä lavalle. Eli se oli oikeasti, se oli siellä taustana, mutta se oli myös toiminnallinen. Se rakensi sitä tunnelmaa ja se just rakensi sen, että kun yleensä me odotetaan, että ihminen tulee lavalle tuolta, täältä tai täältä. Mutta sitten kun se tuleekin näin, ja varsinkin ton kokoisessa puvussa, niin se on jo 3 ihan metristä. 3 metristä. Kyllä, niin. Sekin vielä. Tossa puvussa. Anatomisesti korrekti. Tällaisia traumeja. Mutta joo, joka tapauksessa toi oli ihan mieletön. Suosittelen, jos ette ole nähneet, niin WCS China 2017, nämä voitti täysin ansaitusti. Muistan, olin silloin siis alumnina VCS:ssä ja muistan, katsottiin sitä yleisössä silleen. Silleen, ettei se lopettanut, mutta haluan taputtaa koko ajan. Se oli ihan mieletön, aivan huikea. Videotallenne ei samalla tavalla tee sille oikeutta, mutta kyllä se kuitenkin näkee. Muutenkin tässä on tehty paljon hienoja lavastusjuttuja, jotka on tosi yksinkertaisia, mutta niin kuin rakentaa mielettömän harkitulla tavalla sitä draamaa. Sitten me päästään tänne ääniin ja videoon. Ja näistä mä en semmosesta niin kuin teknisestä, kuinka rakennat ääniväidän tyyppisesti. Tämä ei ole se luento, vaan enemmän se, että mietitään se teoriapuoli, että mistä nämä lähtee. Että mikä sen äänen lähde on, että onko se semmoinen, että äänität sä itse spiikit, otat sä ne jostain lähdemateriaalista. Käytätkö AI:ta? Älä käytä. Tää tuli esimerkiksi Dragonin kisojen kanssa, tää tuli keskusteluun. En tiedä, näkyykö se ulospäin, mutta Dragonin kilpailun sisällä keskusteltiin siitä, että onko oikein tai niin kuin sallittua käyttää AI-ääntä. Todettiin, että ei ole. Mikä on minusta aivan täysin oikea päätös. Jos täällä on yksikään AI-bro, niin harmi. Äänen laadun kanssa saa olla myös tarkka. Eli se äänen tasalaatuisuus on hirveän merkittävä asia, että se ei mene siihen, niin kuin, kun katsot Suomi-leffaa, missä kaikki voi. Sitten sieltä tulee DNA-kou! Eli se, että se pysyy oikeasti semmoisena, että yleisölle ei tule jumpscareja siitä, että yhtäkkiä joku täysin normaali repliikki, kuten se kuningas tulee sisään, onkin sitten desibeliä korkeammalla kuin kaikki muu. Näissä sen äänenvoimakkuuden lisäksi kaiku ja tila on myös aika oleellisia asioita. Tämä on semmoinen, mistä mä voisin puhua 240 vuotta, koska se on niin tärkeää. Periaatteessa jos te kuuntelette mitä tahansa ääntä tässä tilassa, mun ääni kaikuu. Täällä on taustaääniä. Täältä kuuluu erilaista hengittämistä ja tuolilla vääntelemistä ja niin kuin, täältä kuuluu kaikenlaisia juttuja. Jos tässä olisi vaan mun ääni, niin se olisi aika että minä olisin työssä ja täällä ei olisi ketään. Minä ahdistaa. Se oli se painajainen, missä mä alastelin. Ei mä. Eli näissä kannattaa oikeasti muistaa se, että vähän miettiä, että mikä se tila on, missä sä olet. Et jos sä haluat olla katedraalissa, niin kyllä se vähän enemmän kaikuu kuin jos sä oot vaikka jossain metsänä päällä. Nämä on vähän semmoista niinku korkeampaa matematiikkaa, mutta ne on tämmöiset, että jos haluaa ruveta hinkkaamaan, niin kannattaa hinkata. Ja se, että jos on äänitettyä ja valmista ääntä sekaisin, tai että jos sulla on vaikka 2 eri kohdasta jotain sarjaa äänitettyä ääntä sekaisin, niin niissä on myös ihan kätsää yrittää miettiä sitä, että synkkaako ne äänenvoimakkuuden puolesta, synkkaako ne esimerkiksi puheen intonaation puolesta. Eli jos se on semmoinen, että jonkun pitäisi esittää kysymys, onko sinulla todella kissa ja koira ovat erilaisia eläimiä? Eli jos se lähtee nousemaan, niin sitten siihen tulee täysin lopullinen erilainen repliikki perään, niin se
yleisö tai ihminen kuulee sen. Sitä ei välttämättä osaa sanoa, että miksi tässä on jotain vikaa. Mutta sen kuulee silti, että jännittävää. Ja vaikka se olisi täysin sama puhujakin, jos sieltä on leikattu yhdestä replasta pätkä ja yhdistetty se toiseen replaan, ja ne replat on tapahtunut vaikka aivan täysin eri jaksoissa, niin ei ne mene yhteen suoraan. On esimerkiksi se esitys, missä mun parini oli mulle tosi vihane, niin sen esityksen viimeinen repliikki on But I don't know how, joka on silleen, että me molemmat sanotaan se. Ensinnäkin se repliikki on pelissä siinä vaiheessa, kun kumpaa tahansa näistä yrittää käyttää tiirikoimaan asioita, koska he eivät ole kyllä todellakaan mitään roukeja. Mutta se, että molemmilla on sama repliikki. Me haluttiin, että molemmat sanoivat sen saman repliikin. Mutta se, että kun sitten se meni siihen, että sinne lisättiin toiselle yksi hengähdys 0,002 sekuntia. Sitten hidastettiin sieltä yhtä silleen sen verran, että siinä ei kuitenkaan tempo tai toi äänikorkeus muuttunut. Ja sitten sitä toista, se oli ihan jumalatonta hinkkaamista. Koska me haluttiin, että se kuulostaa luonnolliselta, mutta että se kuitenkin kuulostaa siltä, että nämä asiat sanotaan samaan aikaan. Että se on semmoista, niin kuin, jos ne olisi pistetty vaan päällekkäin, niin toinen olisi ollut siellä, but I don't know how. Ja toinen olisi ollut, I don't know how! Vaatii hieman hinkkaamista. Ja sitten tosiaan tämä, niin mä sanoin, että ääni ei ole tyhjössä. Että aina on jotain siellä taustalla. Ja niillä taustaäänillä pystyy myös rakentamaan sitä, että mitä ikinä siellä taustalla onkaan. Jos sinne heittää jotain hauskoja luontoääniä, teollisia ääniä, taustamusiikkia, mitä lie, niin sitten se taustan äänivoimakkuus merkittävästi pienemmälle, ettei tule se Suomi-leffa versus DNA-kauppa-tilanne, jossa toisaalta myös se, että jos sun taustaäänet on todella kovalla, tai jos sulla on siellä jotain efektejä, jotka vaikka jää kaikumaan sun puheen päälle, mutta sitten sun puhe ei kuulu sieltä, niin sekään ei hyvä. Eli näissä semmoista niinku harkintaa, hinkkaamista, viilaamista, lisää harkintaa, hinkkaamista ja viilaamista. Myös vielä jos haluaa ryhtyä niinku aivan mega nillittämään, on nyt luontoäänien kanssa. Mä oon semmonen, että okei, jos tää mun Dalish Elf kertoisi leirinuotiolla tätä tarinaa, ja tämä olisi lehtimetsä, niin minkälaisia eläimiä tällä lehtimetsässä olisi? Että jos tämä on alkuilta, niin kukkuuko käpsi? Se voi myös mennä. Ja sitten kaverit on silleen, mennään syömään kottumuusia. Sitten mä rakastan tätä kuvaa. Tämä on täydellinen. Äänet ja video. Tässäkin vähän sama kuin lavasteessa, että onko sille oikeasti tarve, tarvitaanko sitä, onko sille oikeasti tarve ja tarvitaanko sitä. Videolla voi tehdä esimerkiksi illuusioita ja trikkejä, joita ei pystyisi lavasteella tekemään. Mä yritin löytää tähän meidän VCS-tiimin 2017 finaaliesityksestä jotain hyvää kuvaa, mutta mä en sellaista löytänyt. Heillä oli koko esityksen ja muuten täysin pimeä screeni, mutta sitten siellä tapahtui semmoinen joku maaginen taika-asia, joka olisi keskellä videota. Ja sitten se ikään kuin nousi toisesta hahmosta ylöspäin. Eli sillä tehtiin semmoinen trikki, mitä ei fyysisesti olisi lavalla pystynyt muuten tekemään. Eli just tässä se, että onko tässä joku semmoinen tarkoitus. Onko tämä semmoinen itse asiassa kevyempää tehdä video, kun lähteä rakentamaan kiinalainen temppeli sinne taakse tai muuta vastaavaa. Videon sisällöstä se, että onko se vaan taustakuva. Jos se on vaan taustakuva, niin tarviiko sen olla vaan taustakuva, vai voit sä esimerkiksi just jollain valoilla tehdä sinne jotain. Tukeeko se tarinaa, eli onko se ikään kuin semmoinen kerronnallinen. Jos se on kerronnallinen, niin pysyykö yleisö siinä mukana. Eli jos siellä taustanauhalla tapahtuu jotain samaan aikaan, kun sä teet lavalla jotain, niin siinä on jälleen kerran se sama, mikä tulee, kun ohjaa useamman ihmisen ryhmää. Että jos yksi tyyppi tekee tässä jotain ja 3 tuolla jotain, mutta tämä on se tärkeämpi, ihmiset katsoo kyllä 3, jotka sekoilee tuolla. Että just se, että jos videolla tapahtuu merkittäviä asioita, niin sit lavalla pysähdytään ja toisinpäin. Ja videolaatu. Mietin, että olisiko laittanut ton tuohon. Mä en tosta sen enempää, toi lukee aina säännöissä, tekniikkaohjeissa, että minkä laatuinen se video pitää olla. Siinäkin kannattaa just miettiä sitä, että jos tavallaan haluaisi käyttää jotain screenshottia jostain 90-luvun animesta, ja sitten se heijastetaan semmoisella 18x9 metriselle screenille Dragonin lavalle, niin sitten se on se 2,5 pikseliä siellä silleen. Mutta sekään ei välttämättä oikeasti ole oleellinen. Itse asiassa vielä siis tuohon
asiaan palaan siinä, että taustakuva voi myös olla liikkuva. Et esimerkiksi, oliko sulla liikkuva? Joo. Meidän NCC-edustajamme taustakuva kautta video Rakonissa oli siis liikkuva. Siellä oli paitsi näitä efektejä, mutta siis eikö se metsä myös jotenkin ollut hengissä? Joo, kyllä. Joo, Siis kyllä. se on otettu, että niin kun pleikkarilla voi jättää eiloin seisomaan metsään, niin sitten minä jätin sen seisomaan metsään, niin sitten minä vain otin videoskriiniä siitä, kun se metsä elää siellä perässä. Kyllä, eli se oli taustakuvaa, mutta elävää. Kyllä. Mä itse olen käyttänyt mun SM 2018 skitissä, mä iskin kameran meidän mökin metsään semmoisena hetkenä, kun aurinko oli juuri kulkemassa ja vähän vaihtolehtien välissä paloa. Mä iskin sen kameran vaan sinne ja nappasin sieltä välistä kuvaan. Se käytännössä näyttää siltä, että se on stilli, mutta minulle tuottaa iloa se, että kun minä katson kuvaa esityksen lopusta, niin se on vähän erilainen valo, mikä tukee kivasti. Nämä on niitä semmoisia juttuja, joista voi itseään silleen vaijailla ja olla tyytyväinen ja iloinen ja vaikka kukaan muu ei huomaisi, niin sitten voi nauttia. Sitten tämä on shootti-versio, mutta esityksessä oli myös musta screeni, eikö ollut? Kyllä. Ja esityksen lopussa, kun tuli loppu, että Roxy Heart, niin Roxyn nimi nousi tuolta valoihin. Eli sekin on semmoinen, ei sitä trikkiä olisi muuten pystynyt lavalla tekemään. Et se oli video toimi ja se oli todella vaikuttava, koska se on iso teksti, kun nousee pienen himaltavan naisen ylle lavalle, niin se hienosti alleviivaa sitä, että tää on nyt tässä, hän on tähti. Everybody loves her and she loves them for loving her. Ja nyt se soi jälleen. Sitten tää PCS:n tämän vuoden voittajat. Mä arvostin sitä, että joo, heillä oli tosi iso lavaste heidän esityksessään, joka oli tommonen valtaistuin, jonka sivusta kaatui tommoset piuhkat ja se oli hyvin VCS-lavaste. Mut sit heillä oli toi kiinalainen temppeli siellä taustalla videolla. Se oli valtava, mutta se teki välittömästi ihan älyttömän ison siitä niiden lavasta ja siitä tilasta, jossa he oli. Mun mielestä varmaan siellä just jotain liikkuja lepattia ja jotain semmoista, että periaatteessa se oli stilli, mutta kuitenkin liikkuva. Eli se loi sen semmoisen niinku ympäristön siihen, että jos siinä olisi ollut pelkästään toi valtaistuin, josta kaatuu piuhkat ja sitten toinen on silleen pataam, niin sittenhän se olisi ollut vähän semmoinen, että no, ei se siis huono olisi ollut, mutta siinä ei olisi ollut sitä semmoista samaa voimaa. Siis mä meinaan koko ajan sanoa, että taikatemppu. Koska anekdootti, mun isäni harrastaa taikuutta, koska me ollaan kaikki ihan yhtä hulluja. Hän käy tekemässä taikurikeikkoja aina välillä ja ennen kävi paljonkin lastenjuhlilla. Ja eräissä lastenjuhlissa hän aloitti tekemään taikatemppuja. Aloitti just semmoisia, taikajuttuja tehdään. Oo. En tiedä minkä tempun hän teki, mutta hän teki ja sitten muut lapset on silleen. Ja takarivistä kuuluu kirkas ääni, että taikatemppu! Ja se on semmoinen, mitä mä ajattelen usein, jos mä katon esitystä ja mä oon silleen, mä tiedän miten toi lavaste toimii. Niin se on semmoinen, mä en kuule. Mä en koskaan kuullut itse sitä lapsen ääntä, mutta mä jotenkin silti kuulen sen mun mielessäni. Sitten päästään näihin meidän esimerkkeihin. Mä aloitan tämmöisestä huipusta. Tässä on siis esimerkkejä prosessista, jolla on tehty niin siis esimerkkejä siitä, miten erilaisia skittejä on rakenneltu. Tässä on Scorpion huono päivä, eli tehtiin She-Ra and the Princess of Power 2020 ECG-karsintoihin Frostiin noiden parin ihmisen kanssa tuolla. Ja tässä on ihan ensimmäinen luonnos. Ja siis lopulta tämä oli tosi lähellä sitä, mitä me tehtiin loppuviimeksi lavalla. Et tässä oli tavallaan niin kuin kaikki nämä ajatukset olemassa. Piirustukset on alkeen tekemiä, ne ovat upeita ja täydellisiä. Siis tossa on mä ihan ilmielävänä. Lähdettiin liikenteeseen. Sitten me kirjoitettiin ylös tämmönen juttu. Tää ei ole. Joo, mä laitan nämä diat kuitenkin jonnekin, niin joudutte lukemaan. Mä tykkään näistä hirveästi actionia tähän. Honor of Grayskull ilmoittaa. Tämä, että She-Ra ilmoittaa, että Honor of Grayskull. Honor of Grayskull. Ja sitten tää on se, mitä me laitettiin meidän portfolioon esityksen synopsiksena. Eli tiivistettiin tämä pitkään Scorpiolla on vaikeaa TM. Ja joo.
kaikki tämä tiivistyi tähän ja sitten loppujen lopuksi me mentiin lavalle ja treeneissä toi yksi heitti kärrynpyörää ja me oltiin sillä, että ai sä pystyt heittämään kärrynpyörän, no heitä kärrynpyörän. Ja sitten toi kantoi sen yhtäkkiä ympäri lavaa ja sillä, ai sä pystyt tekemään, tehdään näin. Eli muotoutui kässärivaiheessa, suunnitteluvaiheessa, treenatessa, ääntä editoidessa. Sitten Cosplayn SM 2018, minulla oli se mökkimetsä sitä taustalla, mistä minä olen kauheasti henkilökohtaisesti iloinen. Tässä sanoin, että mä kirjoittelen niitä muistiinpanoja, nauttikaa mun käsialasta. Tää on ihan ensimmäinen, mä muistan, että mä oon töissä kirjoittanut tämän silleen, että mä en ole halunnut tehdä töitä ollenkaan, koska kukapa nyt töissä haluaisi tehdä töitä. Mutta tää on niinku se ensimmäinen, mitä mä oon kirjoittanut itselleni ylös siitä, että minkälaisen esityksen mä halusin lähteä tekemään. Sitten tossa mä oon lähtenyt vähän semmosella niinku lavat plus valot plus tarina hakemaan semmoista, että mikä homma. Finaalia varten mä tein itselleni kuvakässärin, niin mä tarvitsin sen myös niinku NCC-organisaatiolle. Mutta että tein ihan kuvakässärin, missä niinku kohta kohdalta oli, että mitä missäkin tapahtuu, ja siellä oli taustavideolla vähän enemmän actionia. Mutta tää oli niinku se, mistä mentiin, ja sitten kirjoitin monologin. Sitten minä kirjoitin monologin. Joo. Tää oli hyvin yksinkertainen. Monologit on oikeasti, sen takia varmaan itseäänkin, koska mä tykkään puhua. Kukaan ei varmaan sitä huomannut. Se on siinä mielessä käytännössä se on sinä ja sinun ääni, mutta se on sitten myös aika vaativaa just siksi, että se on vaan sinä ja sun ääni. Ja siihen täytyy sitten kuitenkin hakea se semmoinen joku voima, minkä takia yleisöä kiinnostaisi se, missä sinä höpöttelit. Mun finaaliesityksestä tykkäsin merkittävästi enemmän, koska sain loppuun juuri sellaisen reaktion kuin halusin. Se oli siis Satu, pienestä pojasta, joka meni metsään ja jonka noita kaappasi. Ja joka alussa toistui semmoinen, tälle pojalle annettiin varoitus, että älä koskaan mene metsän pimeän rajan yli, koska noita sinun vie. Ja sitten se loppui siihen, että mä sanoin, että tämä on varoituksena sinulle, että älä koskaan mene metsän rajan yli tai noita sinut vie. Sinulla oli joskus veli, joka oli samaa mieltä. Ja tyhä! Kyllä mä parein itselleni. Ei, mutta siis mä sain yleisöstä semmoisen hiljaisuus ja se oli juurikin se, mitä lähdin hakemaan. Eli siinäkin oli just se, että tämä on se yksi asia, minkä mä haluan, ja mä sain sen ja olin tyytyväinen. Sitten on lavakuvia, tai tämmöisiä karttoja. Siis mä löysin oikeasti reliikin. Kaivoin mun tiedostoista 2012 VCS-finaalista lavakartan. Tämä oli varmasti ensimmäinen lavakartta, joka ikinä on joutunut täyttämään. Mutta funktio on edelleen kaikissa tapahtumissa hyvinkin sama. Tänne oli Excelillä tehty tämmönen hieno laatikko, missä on hahmot. Mä oon toi. Mulla oli kerrankin kivaa. Sitten täällä on hienosti listattu, että mitä proppeja on, mitkä hahmot on. A large props box. Katkeruus. Meidän hienossa laatikossa oli valoja ja se oli hieno ja meidän esityksen semmoinen draama ja tunnelma nojasi siihen, että siinä laatikossa olevat valot syttyy ja sammuu riippuen siitä, että onko patsas hengissä vai eikö. Esiintytin ensimmäisenä Nagoyassa elokuussa kello 5. Ulkona! Aurinko paistaa! Aio seisoo laatikon päällä silleen, että no niin se oli hieman masentavaa. Edelleen minun esiintymisurani pohja. Sitten on ECG-finaalista. Tämä oli juurikin se, missä oli se karsea pelkkä catwalk. Eli meillä oli iso lava takana, sitten oli tämmönen. Ja sitten mä jätin sen pois tästä, koska joku ajattelisi kuitenkin juttuja, mutta tämän päässä oli nuppi. En sano mitään. Joka tapauksessa ihan samalla tavalla tähänkin kuvattiin se, että missä mitäkin on. Mä oon toi. Ja mä oon toi. Tässä meillä oli hirveän hieno baaritiski, joka Japan Expon väkkärin ja lavan välillä on semmoinen tuulitunneli. Ja tuo meidän baaritiski oli sellaisista viemäriputkista rakennettu kehikko, jonka päällä oli kangas. Joten bänkärit, jotka kantoi sitä, meni siellä silleen purjeisiin. Hieman meinas levitä. Mutta joka tapauksessa tässä on kuvattu alkuasetelma, eli itse asiassa herra jumala, toi on minä. Miksi mä värikoodettu väärin tai hei. Joo, joka tapauksessa alkuasetelma on se, että me ollaan baaritiskin vieressä, minä vedän Maijua turpaan. Oikeesti. No ei oikeesti. Tavallaan. Ja sitten täällä on tämmönen hieno paperi, joka oli jätetty
lavan puolivaiheille ja sitten tämä homma etenee tästä eteenpäin. Tässä ECG-lavakartassa oli se, että tästä piti oikeasti tehdä tosi yksityiskohtainen, että tavallaan valoporukka, tekniikka, lavavänkärit, kaikki tiesi niin kuin oikeasti selkeästi, että missä tämä tyyppi milloinkin menee, koska se on myös taltioinnin kannalta aika paljon isompi tuotanto. Eli siellä on oikeasti monta kameraa pyörimässä ja valot pyörii ja menee päälle, jos menee. Sitten on tämä Draconin valtava lava. Ai se on 13,5 metriä. Ei kun mitä, 17,5. Älkää juosko Draconilla vaan. Hengästyttää ajatuskin. Tässä on tosiaan siis mun NCC-karsikas-kitti. Tääkin kartta mukautui lavalla treenatessa, koska mä voisin, että nämä on kaikki asiat niin tässä kuvattu aivan liian kaukana toisistaan aseteltu väärin. Mutta tässä oli hieno screeni, joka oli ovi, jonka takana oli 2 täydellistä ihmistä heiluttelemassa kylttejä. Se on kuitenkin screeni, joka oli paikallaan keskellä. Tässä oli pöytä, tässä oli tuoli. Eikö se tossa? Oon mä tosi oudosti tehnyt, että ihmettä, että se meni ihan päin asioita se eka treeni. Joka tapauksessa sitten pöydän päälle on merkitty 2 proppia, jotka siihen täytyy asettaa. Eli tässä käytännössä mun lava on tosta tonne ja sitten oikeastaan tosta Aasta tän Aan kulmaan. Eli se on tommonen kartio periaatteessa. Eli toivoakseni en ihan hirveän paljon kauan, koska nyt mun mielestä tätä asiassa suhasin tätä lavaa etuosaa tätä T-muodostelmassa. Eli olisin toki voinut vetää semmoista jumalatonta monologilaulantaa silleen, että mä olisin juossut ympyrää tätä lavaa. Koska mä olin muutenkin kuolemankielissä, en saanut aivotärähdystä tuossa juostessani, niin ei olisi ollut hyvä. Tässä esityksessä, koska mä unohdin sen sanoa aikaisemmin, tää on nyt siis viimeisin, jonka mä oon tehnyt, joten mulla on niin tuoreempana mielessä monet asiat tässä. Kun puhuin siitä, että käsikirjoittaessa asiat voi olla täysin erilaisia kuin siinä, kun lähdet treenaamaan. Tässä esimerkiksi oli se, että kun rupesin treenaamaan, niin mä hippasin, että niin joo, mulla on 4 kokoa liian isot kengät, joissa on sisällä tämän verran piilokorkoa. Mun varvas on tuossa! Eli mulla on sellainen pienä pellekenkämeininki näiden kanssa. Vaikuttaa paljon siihen, miten liikun. Jos mun pitää liikkua paljon, niin mun on pakko treenata näin jalassa. Koska jos mä treenaan paljon jaloin tai jollain oikeasti hyvillä kengillä, niin mähän vedän naamalla, niin mä juoksen näiden kanssa. Toinen, nämä housut. Nämä on valmistettu verhokankaasta. Tämä ei veny mihinkään. Ja parit ekat treenit vedin mukavissa näköhousuissa, istuskelin tuolille ja oli silleen oikein rennon letkeästi. Sitten ekan kerran kun mä istuin näissä, niin se oli semmonen voi perse. Sitten semmonen, että okei, se istuminen tapahtuu niin, että mä nostan nää ensin ja sit silleen en läsähdä, koska sit ratkee sauna. Niin nämä on semmosia juttuja, että jos alkaa hahmottaa, että joku juttu itse asiassa saattaa vaikuttaa liikkumiseen lavalla. Todennäköisesti ne asiat on kengät, asiat, jotka on minkään sun liikkuvan nivelen ympärillä, niin kuin polvet, kyynärpäät, olkapäät, alkapäät. Mä lopetan. Pääsitte pois täältä. Mut niin siis, että semmoset asiat kannattaa ottaa jo treenatessa mukaan. Et jos ne vaan on valmiina, jos ne on edes semmosena niin kuin maalaamattomana epämääräisenä hörpäkkeenä, tai että jos niistä on joku foto tai jotain, niin semmoset mukaan, koska niistä välittömästi saa sen käsityksen siitä, että pystytkö sä oikeasti tekemään sillä lavalla ne asiat, joita sä haluat tehdä. Myös korkokengät. Koska siis oikeasti korkkarit on ihan sikavaikeat lavalla, jos niissä ei oikeasti pysty kävelemään siten, että se tuntuu luontevalta. Jos ne superkorkeat cosplay-korkkarit pistetään jalkaansa ensimmäisen kerran vasta kisapäivänä, niin sit se on tämmöstä hyvin herkästi tai semmoista huojumista. Mä siis mun ETG-karsintaskitti tämän vuoden tammikuulta, mulla oli korkkarit, ne ei ollut kauhean korkeat, mutta mä olin liimannut ne kynsiliimalla jalkoihini juurikin siitä syystä, että ei tapahdu sitä, että se putoaa minun jalasta ja sitten mä oon naamallani. Mä kompastuin siitä, se näkyy videolla, kun mä teen näin. Se oli ihan vaan minun heikot jalkani. Sitten, kato sieltä on jäänyt sulku pois. Älkää sitä ajatelta. Tässä tosiaan Jaskier-skitti. Tämän kanssa mä lähdin aivan siis lapasesta. Niin kuin aivan järkyttävää lapasesta. Huomasin myöhemmin, että en ollenkaan niin lapasesta kuin Skorpion huonon päivän kanssa. Mä löysin sen kaavion. Mutta siis tää on se, miten mä lähden, sit kun mulla on kässäri ja lava kasassa. Tää on se, miten mä rupean pilkkomaan sitä. Mulla tässä on aikaleima, mitä tapahtuu. Tää auttaa myös siinä vaiheessa, kun tapahtuman tekniikalle pitää antaa asioita. Et jos mä jo itse katson, että missä vaikka aikaleima menee,
mitä valoissa tapahtuu. Tässä vaiheessa mä en ollut suunnitellut valoja vielä. Tässä menee 5 lyriikat, juurikin aikaleimaan yhdistettynä. Sitten tuolla on kuvauksia asioista, mitä mä teen. No on tavallaan semmosia niin kuin, se ei ole jatkuvaa tekemistä, mitä minä kuvaan. Et se ei ole semmoinen, tää yhden askeleen, tää toisen askeleen, vaan on tavallaan niin kuin iskuja, jotka osuu tiettyihin kohtiin, jotka kuljettaa sitä esitystä eteenpäin. Sitten meillä on tää uskomattoman hieno ensemble, jotka laulaa, vaikka ei oikeasti laula, en tiedä kuinka paljon he lauloivat oikeasti siellä screenin takana, mutta kuitenkin. Niin heidän lyriikkapätkänsä ja sitten mitä he tekevät. Sieltä pääasiassa heidän toimintansa oli se, että nosta kyltti, nosta toinen kyltti, nosta kolmas kyltti. Ja sitten se, että mitä lavasteet tekee. Lavasteet eivät tehneet muuta kuin olivat, mutta sielläpä ne kuitenkin olivat. Sitten ECG-finaali. Tää on joo. Tässäkin yllättäen, mulla on 2 huulisynkka-esityksiä täällä, mutta tämäkin oli siis musiikkihuulisynkka Hope It Gives You Hell-biisi, joka nyt todennäköisesti jää myös mun päähän ikuisesti. Niin tää oli se, että me värikoodattiin lyrikat, kumpi kuuluu kummallekin, intro tai instrumentaalit vihreällä, ja sitten taas tonne oli kuvattu tekstinä, mitä tapahtuu. Mun lemppari on Vulcan Death Grip. Tiedän välittömästi, mitä mä tein siinä kohtaa. Mut joo, nää on juurikin semmoista, että tää auttaa myös semmoisesta, vähän lähtee miettimään, mitä lavalla tapahtuu. Kirjoittelee niitä juttuja ylös, mikä on tärkeää missäkin kohtaa. Se auttaa hahmottaa sen kokonaisuuden. Tai sit voi käydä silleen, että olet harjoitellut tai tehnyt ääniraidan valmiiksi, sulla on upea taustavideo. Desu vuonna 2014 lähettyy, puku on melkein valmis, itkettää kovasti, kun puku ei olekaan valmis. Ja sitten junassa rupeat kirjoittelemaan tämmöstä ja olet silleen, 20 sekkaa tyhjää tässä lavalla. 20 sekkaa tyhjää tässä lavalla. Mitä mä teen? Mitä suunnittelut tämän? Eli mä olin käytännössä jättänyt itseni 20 sekunniksi seisomaan lavalle. Ajattelematta ollenkaan, että se pätkä siinä olisi niin pitkä, mutta sitten kun sitä katsoi tässä kaaviossa, oli silleen, no niin, mitähän me sitten tuossa tehtäisiin? Pistetäänkö tanssiksi? Ei pistetä. Joo, tää auttaa just semmosessa niinku kokonaisuuden hahmottamisessa ainakin just itselle. Ja varsinkin se, että kun sen saa tavallaan tolleen niinku palkki kerrallaan. Pidä hauskaa! No eipä ole ennen käynyt tämmöstä. Kerrota se on ensimmäinenkin. Hohoi. Oikeesti vielä 10 minuuttia aikaa. Tässä oli, kun sanoin, että en lähtenyt ihan niin pahasti lapasesta kuin Skorpia huonon päivän kanssa. Mutta tämähän oli siis ihan pimeällä. Meillä iskettiin aika, musiikkiäänet, valotoimet, toimintaskorpia, vuorosanat-skorpia, toimintakatra, vuorosanat-katra, toiminta-shiira, vuorosanat-shiira. Toki meitä oli 3 ihmistä, mutta oli silti semmoinen. Meillä oli myös jaettu kalenteri, mihin oli merkattu, minä päivänä tehdään mitäkin. Onko se mitään? Ei sentään. Ei vielä. Ei päästä vielä sinne. Joo, jälleen kerran. Tässä on tää purettuna. Värikoodaaminen ihan sikakivaa, varsinkin jos tekee oikeasti porukassa, niin kun sä sitten eri kattoo syödä, mikä on sun oma palkki. Ja tosiaan se, että mä esittelen näitä, ei tarkoita, että mä olisi aivan ehdottomasti ainoa oikea tapa. Näihin voi myös muuten by the way kirjoittaa ihan täysin käsittämättömiä lavaohjeita. Ne on ihan parhaita, mä en tiedä mitä hauskaa täällä on. Tähän ei mahtunut toi Katran ja Shiiran flirttailu. Harmillista. Joo. Kerää itsensä säikähtää. Tää on hyvä, tässä ei ollut oikeita fontteja tässä asiassa, niin mun sensuuri todennäköisesti meni ihan, no niin, mä ei ihan. Tässä on tiivistettynä fiilikset erään esityksen tekemisestä. Tää oli ECG 2015. Tässä on meidän ääniraidat, kaivoin rivestä screenshotin tästä. Tähän olen sensuroinut tämän yhden, mutta kyllä te kaikki siitä läpi näette. Mun kanssa erityisesti resonoi tää, saako jo nukkua? Koska tämä oli vääntämistä. Eli tästä mun mielestä näistäkään mikään ei ole lopullinen versio. Et näistä oli sitten vielä semmoinen lopullinen 1, lopullinen 2, lopullinen 2.1 tyyppinen. Että oli niinku luonnoksia ja sitten lähdettiin viilaamaan. Eli just se, että se ei ollut se kakkaversio, joka oli se valmis, vaan se vaati sitten vääntämistä.
Kiitos. Meillä on 9 minuuttia aikaa potentiaalisille kysymyksille, kommenteille, kehotuksille ottaa parempia lääkkeitä. Kuvaan, että on jo annostukset kunnossa toivottavasti. Onko kyseltävää? Kerro. Ihan noista niinku lavahommista, kun itse on niinku miettinyt, kun ei ole kilpailu, että missä vaiheessa sulla saat tietää, niinku, että mitä siellä lavalla on käytettävissä? Esimerkiksi niinku, miten sä tiedät, millaisia valoja sä voit suunnitella ja niinku, missä vaiheessa? Se riippuu vähän tapahtumasta, mutta yleensä siinä vaiheessa, kun saat vahvistuksen siitä, että pääset kilpailemaan, on silleen, että kun kerrotaan, että missä vaiheessa saat tarvitset tiedot. Ja sit saat erikseen yleensä semmoisen niin tekniikka-infon, missä on listattuna se, että lava on tämmönen ja tämmönen, tässä on todennäköisesti kuva, pohjakuva lavasta, ja sitten on kerrottu, että minkälaista valaistustekniikkaa on saatavilla. Desulla oli jossain vaiheessa ihan älyttömän hyvä listaus niiden omilla sivuilla esimerkiksi siitä, että minkälaisia kuviovaloja siellä vaikka oli tai muuta, mutta sitä ei ehkä ole päivitetty hetkeen. Mutta sieltä joka tapauksessa tulee semmoinen tekniikka-info, missä kerrotaan valot, missä kerrotaan minkälaisessa muodossa vaikka ääniraita pitää toimittaa, minkälainen video pitää olla. Ja usein esimerkiksi Dragonissa on semmoinen, että jos ei omia lavasteita halua, niin siellä on sille pöytä ja tuoli. On asioita, joita voi saada talon puolesta. Et niistäkin kannattaa useinkin kysyä, jos jossain infomailissa ei sanota jotain, niin voi olla silleen, että hei, että onkohan mahdollista saada lainaksi X. Mutta esimerkiksi semmosia vaikkapa lavastiskriinejä tai semmosia niin pohjia, jonka päälle voisi vaan heittää joku kankaan, niin niitä meillä ei oo. Ja on ihan harvista. Tanskassa oli semmoiset vuonna 2013. Ei ne nätit ollut, mutta siis kuitenkin se, että oli joku semmoinen, että pystyi heittämään sen kankaan päälle, joka vähän tekee sitä taustaa. Tekniikka-infot tulee tapahtumista. Saattaa olla jo kilpailuinfoissa ennen ilmoittautumisiakin, niissä saattaa olla jotain, ainakin Desulla on mielestä. Vastasinko mä? Kyllä, joo. Mahtavaa. En ryhtynyt pöpöttämään aivan ohi. Muita? Kerro. Millaisella aikataululla näitä tehdään? Siinä kun sä tiedät, että okei, lähdetään kilpailemaan siihen, että pääsee lavalle esiintymään. No, sehän siitä riippuu aivan täysin ihmisestä ja henkilöstä ja siitä, että minkälaisella tavalla tykkää tehdä. Mä itse nykyään preferoin sitä, että on jo paljon ennen ilmoittautumista tiedossa se, että mitä lähtee tekemään. Vaikka puhu ei joskaan valmis, niin skitistä on jo niin kuin vähintään se yksi kässäri, vähintään ajatus siitä, että mistä se ääni muodostuu, että se on niin kuin olemassa. Ja sitten on taas semmosia niin kuin, Cosplay World Masters 2019, kun mä kävin saarnaamassa maagien oikeuksista, niin mä kirjaimellisesti istuin yhtenä lauantaina alas, tein mun ääniraidan ja 3 tuntia myöhemmin olin silleen, se on täydellinen. Et se on välillä niin sattumassaan. Ja just, mutta siis yleisenä neuvona pitäisin ehdottomasti sitä, että mieluummin aikaisemmin kuin myöhemmin. Et mieluummin silleen, että jos tiedät, että haluat lähteä kisaamaan, niin on ihan hyvä olla jo joku kärtsy siitä, että mitä sä lähdet tekemään, mitä sä haluat tehdä sitten lavalla. Noista, jos haluaa vaikka osviittaa siitä, että mitä muut ihmiset on tehnyt lavalla tai minkälaiselle lavalle on menossa. Niin tapahtumien sivuilla saattaa olla, jos meitä esimerkiksi katsoo vaikka Tampere-talon ihan omia sivuja, niin sieltä löytyy lavakarttaa. Sitten voi aina tuubista käydä katselemassa. Mutta vastaus, mieluummin aikaisin kuin myöhemmin, mutta aikataulu voi olla mitä tahansa puolesta vuodesta yhteen iltapäivään. Että niinku, joo. Se oli se, kun mä sanoin niistä 36 000 spiikistä, mitä piti litteroida, niin mä aloitin sen heinäkuussa ja sain sen valmiiksi marraskuussa. Niin se oli vähän. Ja ihan sitä varten, että saatiin 2,5 minuutin esitys. 2 niistä 20 hahmosta. Riippuu siitä, kuinka pimeä olet. Vielä? Joo, tarkentava kysymys äskeiseen. Kuinka nopeasti ilmoittautumisen jälkeen, ja kun on varmistunut sun paikka, sun on niin pakko antaa se? Mun mielestä mä sanoisin, että se on silleen niin kuin kuukaudesta 2 viikkoa ennen kisaa. Et niin kuin, kyllä just siinä vaiheessa ilmoittautuessa on ihan hyvä olla se kasassa, mutta ei se silti ole semmoinen, että sun pitää huomenna olla tää valmis. Et niin kuin, siinä on varoaikaa ja niissä ensimmäisissä ilmoittautumisinfoissa useinkin annetaan just nämä päivämäärät, mutta siinä on joka tapauksessa, siinä on aikaa ja se on mun mielestä niin pari viikkoa viime kuukausi ennen tapahtumaa. Et joskus se on silleen, että sun pitää toimittaa sekä ääni että lavasuunnitelma että valosuunnitelma samaan aikaan tai voit toimittaa niitä tipoissa. Ei ole semmoinen.
4 minuuttia vielä. Voi ehkä kysymys. Joo. Että onko sulla mikään sellainen hyvä vinkki, että jos siellä lavalla tapahtuu joku hirveä kömmähdys, mitä sä et ole etukäteen suunnitellut, että vaikka joku valot menee ihan väärin keskiesityksen tai joku replikki menee pilalle, niin mikä on sun ohje sellaisen tilanteen? Jos se ei johdu susta itsestäsi, jos se on vaikka lavatekniikka, joka kämmii ja valot on jotain ihan käsittämätöntä, niin sitten on silleen, että ok, mennään vaan. Muistan Tanskasta vuoden 2013 yhden parin, jotka kisas VCS-karsinoissa. Niiden valot vaan meni pimeäksi keskiesityksen. Sille ei voinut mitään. Ääniraita kyllä pyöri, mutta valot oli pimeänä. He veti esityksen ihan loppuun asti. Mutta sitten jos se johtuu itsestä, niin siinäkin on silleen, että sit vaan menee niin kauan kuin pystyy. Et jos sä ihan oikeasti saat sen aivotärähdyksen lavalla, niin sitten todellakaan niin jää vuotamaan sinne kuiviin, koska aivotärähdyksestä vuotaa aina. Olen lääkäri myös kaiken lisäksi. Mutta silleen, että se on vähän niin kuin tilanteesta riippuu. Onko sun viime vuoden ohjelmaa tallennettu mihinkään? Ei vaan. Voi paras. Mutta voitte tuossa kirjaston ulkopuolella Apsulta kysellä hyviä vinkkejä. Viime vuonna oli tosiaan Cosby. Eikö se ollut viime vuonna? Joo, Cosbysherissä. Mitä voi tehdä, kun kaikki menee minkään vaiheessa nyt oli? Esimerkiksi yksi esimerkki. Joo, anna mennä. Itse kun olin SM-kisoissa 2016, niin mulla oli Barbossa Pirates of the Caribbeanista ja mulla oli 2 pyssyä. Ja mun alkuperäinen idea oli se, että mä vetäsen, kun mulla on monologi, niin mä vedän ne pyssyt esiin silleen näin hienosti. Ja sitten on tosta lähtee, niin siinä ennen kuin se tuli se kohtaus, niin multa putos pyssy maahan. Niin en mä voi enää, mä voin vetää vaan näin. Vaan se on se pyssy tossa, niin mulla oli siinä, kun se tippuu muutama sekunti ennen kuin se tapahtui, niin mä mietin, että mikä olisi semmoinen, mitenkä se hahmo käyttäytyisi. Se auttoi mua siinä ja sitten mä tein siitä semmoisen, se videollakin näkyy, kun mä vaan silleen yes! Ja sitten mä vedän se siitä esiin ja sitten toisen tosta noin, niin sitten kaikki luuli, että se kuului siihen. Että aina se mikä auttaa mua, miten se hahmo reagoi. Kyllä, joo. Erittäin hyvä. Kiitos. Ja voin kanssa esimerkkinä mun tämän vuoden ECG-karsintojen esitys, jossa sekin projekti oli aivan hullu. Mulla oli siis Nice One Just Dance-pelistä, koska Just Dance-peleistäkin voi cosplayata. Mulla oli valtava musta nahkatakki, joka minulla oli tarkoitus vain kevyesti pudottaa pois päältäni. Mutta se takki ryhtyi taistelemaan. Se oli silleen, no! You will not get rid of me. Se ryhtyi taistelemaan. Ja sen sijaan, että se olisi pudonnut kauniisti, niin se oli se, että se putosi mun käsivarteen, mutta sitten se ei lähtenyt siitä. Jossain vaiheessa mulla oli silleen, että ok, tässä menee puolet mun skitistä, mutta fine. Joten mä vaan heitin sen kaaressa. Kuulin yleisöstä sen, mä olin silleen, joo, tää oli ihan suunniteltua. Siinä meni siis noin oikeasti 2/3 mun esityksestä aivan täysin eri tavalla kuin suunnittelin, mutta se oli vaan just semmoinen, että ei mulla ole muita vaihtoehtoja. Mä voin joko jäädä tähän silleen, tai sitten mä voin olla silleen, että nyt lähtee. Se on tavallaan, kun menee lavalle, niin täytyy olla valmis myös siihen, että aivan kaikki menee pieleen. Täytyy olla tavallaan niin valmis hyväksymään se, että mä voin kompastua omiin jalkoihin ja tekniikka voi lirittää omaan sukkaansa ja kaikki voi mennä niin kuin aivan päin prinkkalaa, jos nyt ei niitä aivotärähdyksiä kuitenkaan. Toi oli hyvä. Miten hahmo reagoisi? Jos et kerkii ajatella, miten hahmo reagoisi, niin mieti, mikä hävettää sua vähiten.